Joo, tervepä terve. Olen menossa tänne eräälle vähän suuremmalle järvelle nimeltänsä Miekojärvi. Täällä pohjoisessa, noin napapiirin tuntumassa. Ja tässä olisi tarkoitus vähän kalastella siellä ja mennä kanootilla sitä järveä. Se on jonkun verran suurikin järvi. Ei aivan pieni, 20 kilometriä on. Taitaa olla pitkä ja noin 5 kilometriä on leveimmältä kohtaa. Taitaa vähän reilukin olla leveä. Ja siinä on kans kaikenlaista kallaa, siinä on muikkua, on aika paljon ja sitten on siinä on tietenkin haukea, on kuhkaa on ja sitten ahventa ja tämmöistä pienempää kallaa. Kuhaa siinä on melko hyvinkin. Ja tarkoitus olisikin vähän sitä kuhaa pyytää, mutta saattaa siitä tulla haukeakin. Kanootilla menee, mulla on kanootti tuossa katolla ja sitten mulla on sähkömoottori ja pari akkua matkassa. Se on iso järvi siinä ja kun kalastelee, niin se ei viitti meloa, parempi mennä sähkömoottorilla silloin. Ja siinä on iso saari on keskellä sitä järveä suurin piirtein. Se on saari on noin 5 kilometriä pitkä ja taitaa olla reilu 2 kilometriä leveä ja siinä on muutama pikkusaari on sitten siinä vähän niin kuin Isosaaren, sen Vaarasaaren vieressä. Sinne olisi tarkoitus sinne Vaarasaaren laittaa vähän sinne mennä ja siellä sitten kalastella ja katsella sitä järveä ja kuvata kansen. Mutta nähdäänpä sitten kun päästään sinne järvelle, niin kun saa nuo renslit. Joo, tervepä terve. Tässä nyt ollaan tässä järven rannalla, mihinkä lähetään tästä ja tämän näköinen tämä järvi on. Tuonne Vaarasaareen mennä.
ja siellä Vaarasaaren laitoja vähän kalastella. Ja tässä ollaan nyt vähän niin kuin pohjoispäässä järveä. Ja tuolla on sitten eteläpää tuonne sitä menehään ja tästä lähetään. Ja se on aika pitkä, se on parikymmentä kilometriä kaiken kaikkiaan, jatkuu tuonne pitkästi tuonne etelän suuntaan vielä. Joo, mutta eipä siinä sen kummempaa. Minä laitan tuossa rensselit mulla on tuossa kanootti on tuossa auton päällä. Minä vetelen ne rantaa ja laittelen sitten kaikki operaatiot selväksi tässä niin. Ja rensselit kanoottiin, niin nähdäänpä sitten. Joo, tervepä terve. Tässä olisi nyt allukanotti lastattu niillä vehkeillä, mitä siihen nyt tulee. Tuossa on reppu ja takkia vähän ja sitten noita kuvauskalustoa ja sitten tuossa on tuo yhden vavan taktiikalla menähän siinä ja kokeillaan, jos kuhaa saisi, se olisi mukava. Mutta saattaa se tulla haukea, eikä se haittaa sekään. Se sama mitä tulee, kuhaa tai haukea. Kuha olisi vähän harvinaisempi. Se olisi ehkä mukavampi kuitenkin. Mutta eipä siinä mitään. Minä työnnän tuon kanootin vesille tuosta ja siinä on akkuut, pari akkua on matkassa ja pelttapatja, jos laavulla vähän oikoo sölkää, niin sekin on hyvä olemassa. Ja pistän tuohon ja tämähän tuo varaulta lähe. Joo, se on tämän näköinen tämä järvi tässä länsipuolella. Tässä on mökkiä on jonkun verran aika laillakin. Tämä on suosittu järvi noin lomailijoille ja komea järvi onkin. Joo, tämä on aika hyvä muikkujärvi, aika paljon pyydetään muikkua tässä ja myöskin vetouistellahan paljon. Nuo mökkeilijät vetouistelee tässä paljon, kun ne on täällä lomilla ja tässä on sitä kuhaa aina aika mukavasti ja haukeakin on ja kaikenlaista kallaa mitä yleensä näissä järvissä on, mutta taitaa siinä olla siikaa. Mä olen täällä muutaman kerran käynyt tällä järvellä ja vuosien varrella ja aina tänne tullaan joka kesä lähettyä. Tämä on niin komea ja tuo Vaarasaari tuossa tosiaan tuossa mikä on tuossa eessä, niin se on
Siellä ei ole kämppiä, siellä on vain yksi Metsähallituksen semmoinen vuokrakämppä ja sitten taitaa yksi yksityinen kämppä olla. Ja sitten on niitä vanhoja kesäkenttärakennuksia siellä on jonkun verran, kun ne on siinä nythän välissä tänne käsi. On siinä pitää ne kesällä lampaita, siellä on pidetty tuossa Vaarasaaressa ja sitten hevosia siellä on pidetty kesällä, kun ne on savotoista ne hevoset. Talvisavotoista pääsee, niin tukkisavotoista ennen aikaan, kun ei ollut traktoreita, silloin hevosilla ajettiin kaikki puut, niin niitä on siellä pidetty kesän ajan, alkukesän ajan ja kesänkin ajan, että ne on saaneet siellä sitten niin kuin lihoa ja siellä on ruokaa aika mukavasti tuolla. Tuossa on paljonkin ruokaa, sehän on 5 kilometriä pitkä nyt tuo saari, mikä tuossa näkyy eessä käsin. Ja tuossa taitaa 2,5 kilometriäkin olla leveimmältä kohtaa ja se on oikein mukava, siinä on lahtia on ja se on melko lailla koskematon, siinä on joskus viimeiset hakkuut taisi ne olla se on viime vuosisaan puolella kyllä ole, että se on aika lailla luonnontilassa tuo saari. Mulla on vain, nyt mennään niin kuin yhden vapaan taktiikalla. Mulla on tuossa yksi vapaa ja sitten yksi semmonen niin kuin kuhaa uistin. Pitäisi olla tällä järvelle, että sillä voi kuhaa ehkä saada. Sehän ei varmalle koskaan sitä kalan tulosta. Se on luojassa, tuleeko sitä vai ei, mutta toivothan täälläkin syömäkalat saa. Syömäkalaa tai aivan sama ei se. Tämä on muuten komea järvi ajella. Olen joskus yölläkin ajanut täällä ja voi olla, että jos myöhässä menee, niin ajetaan nytkin. Olen aivan tullut tuolla yöllä syksyllä pimeässä ylittämään järven. Se on yöllä yleensä hyvä lähteä näitä selkiä ylittää, jos se on semmoinen päivällä on tuulta, enempi tuulta, niin ei kannata juuri lähteä ainakaan kanootilla. On kovempi tuuli ja aallokko, kannattaa ottaa yötä, se yleensä tyvenee sitten. Järvi tyventyy, niin se on turvallisempi aina mennä. Menehän tämä selkä tästä yli. Tällä hiljoskelle menee, niin se rauhallisesti vain. Meillä on tuossa Vaarasaaren laijassa, sitten heitän tuon vaapun tuonne veteen ja katsotaanpa sitten miten siinä käy oikein. Tämä on aika semmonen, tämä järvi on täällä vähän syrjässä, ei täällä
ole kyliä kovin paljon tässä likellä. Tästä on tuonne, varsinkin tuonne itään käsin, niin siellä on pitkät kairot, asumattomia kairoja. Ja sitten myöskin länteen käsin aina tuonne Tornionjoelle saakka, niin se on, tässä ei ole kuin pari semmoista, tuossa Sirkkakoski on tuossa pohjoispäässä ja sitten seuraavaan tuo Lankojärvi, siinä on pari pientä kylää, aivan pientä kylää ja sitten tuolla eteläpäässä on tuo Pessa-Lontola. Ei tässä oikeastaan muuta semmoisia isoja paikkoja ole tässä likellä. Tämä on hyvinkin semmoista erämaa aluetta tämä koko. Tämän näköistä kairaa täällä on, minä vähän kääntelen kanoottia. On siellä korkeita vaarojakin tuolla vähän joka puolella. Semmoista kumpuilevaa vaaramaastoahan nämä on, nämä Lapin tämän perän kairat yleensä. Olisiko siihen kuhaan puolta alkas. Eiköhän sitä nyt alas siellä. Siinä olemaan. Kyllähän se mukavasti tuolla vaan pää tärisee ja värisee. Ehkäpä siinä liikettä on tuossa vaapussa. Joo, tässä saaressa on rukaa poroja olla useastikin. Mitä minä olen käynyt, niin en ole kyllä nähnyt tässä poroa yhtään, mutta jälkiä tuolla hiekkarannoilla on. Poroon on sorkan jälkiä melkein joka hiekkarannalla tässä itse tässä Vaarasaaressa.
Ja eikä ole mahdoton, siinä on kyllä ruokaa niin paljon, siinä on paljon kosteikkojakin tuolla, ja että siinä voi olla jopa hirviäkin, ainakin joskus, että siinä hirvet käypi. Vähän kierretään, tuossa tulee vähän kaislikkoa tuossa. Matalampaa on tuossa. Siellähän niitä haukia kaislikon reunoissa yleensä saattaa olla. Tuossa on semmoinen vanha kalakömmätti, tuolla näkyy olevan tuolla noin. Tuommoinen punainen, se on joku kalastajan. Mutta tuskin on enää käytössä, se on jo vanhan näköinen. Ja on muutamia semmoisia kömmättiä, täällä on noita kalakömmättiä. Joo, kyllä se tämä puoli järveä on, niin se on kyllä tyven. Se ei tuo tuuli pääse tähän oikein vaikuttamaan. Eikä nyt kovaa tuuli olekaan. Joo, kyllä se väpättää tuo vapaa, kyllä se varmasti niku pyytää. Pyytääpi. On iso järvi, niin ei tässä olekaan kalaa niin kauhea taajassa, mutta sitä kyllä on. Tässä on paljon illalla, varsinkin lomien aikana, kun ne on nuo mökkiläiset tuolla ja tulevat mökeille ja sitten niin on kalaveneet, niin tässä on paljon vetouistelijoita kyllä tällä järvellä. Ja kyllä ne saatas aukea ja kuhaa kyllä tulee tuolla uistinpelillä. Ja on tämä Miekojärvi. Homeajärvihän tämä on. Tämä on suurin piirtein napapiirin korkeudella ja tässä on Tornionjoella olisiko matkaa Linnuntietä semmonen ehkä 20-30 kilometriä ja tuonne Rovaniemellähän tästä on jo varmasti 70-80 kilometriä. Se on itään käsin kyllä, siellä ei paljon ole isoja kyliä ollenkaan
Siinä niin sinne on kairaa sinne, eikä ole tuonne länteenkään käsiin, niin siinä ei ole tästä mitään. Tornionjoki siellä tulee sitten vastaan. Joo, mitä käännän vähän tuossa eteen käsiin vähän saartakin tuossa, minkälainen siinä on tuo. Professori saattaisi täällä olla hauelle parempi. Otti uistin ehkä. Mutta kun tuossa nyt niinku kuhaa yritetään, niin se mitä kallattua on. Voipi tulomatkalla sitten käyttää professoriakin. Professoria. Kyllä täällä joskus aina näkee kotkankin. Merikotkankin täällä. Ja täällä on ruokaa varmasti, kalaruokaa niillä aika paljon ja lokkejahan täällä tietenkin on. Korppia tässä ruukaa tuossa lahdessa joskus on aika paljon. Tää ei ole nyt kuulunut korpin ronkkumista. Op, hetkinen. Sinne joku loppasi. Kala on.
On. Panaanpas tuolta vähän noin. Kalaa siinä on, mutta minkä sortin? Minkä sortin kalaa? Haukipa tietenkin. Haukipa tietenkinhän se on siinä. Tulee veneeseen, ei tuota vaikuta haavilla alkaa. Tuo on aivan syötävä. Syötävähän se on. Joo. Hauki. Annetaanpas sille vähän. Löydän tosta tuon kalikan. Kalikan suusta. Oho. Kyllä se nyt talttu. Kyllä se lähti. Tuon näköinen tuo. On tuo hauki. Kyllähän se aivan hyvä syömä hauki on. Onpa sillä peleet tuosta pois. Komea hauki. Ottaahan siihen haukiksi. Tämä huono vaappuolee. Ei huono ensinkään, kun se kestää tänne moottorinkin päälle.
Onhan siinä yksi hauki. Hyvä se on yksikin. Tämä on kuitenkin kirkkaan veden hauki se on. Tässä on aika kirkas vesi tässä ja hyvä vesi tässä järvessä.